Niin, kun teillä oli siellä tämmöinen kartoitusvaihe, tarjousvaihe ja seuranta, niin pikkusen uudelleen kirjoitettuna kartoitusvaihe, mitä me tiedämme asiakkaasta? Ketkä päättää, ketkä on mukana päättämässä, ketkä kilpailijat on mukana, eli liittyy nyt tuohon, että kuinka hyvin te niin kuin tunnette tämän kuvion? Ja vielä ei olla tuotteissa eikä hinnoissa, vaan ihan se, että miten hyvin te olette selvillä. Koska silloin kun te olette selvillä esimerkiksi missä ja kenen kanssa te kilpailette, niin te pystytte paljon paremmin kilpailemaan siinä jutussa. Koska päätös tehdään, okei, niin tietysti lähetätte tarjouksen nopeasti, mutta sitten jos ette seuraa sitä millään lailla, niin te ette tiedä, koska tavallaan asiakas on jo tehnyt sen päätöksen. Eli on tärkeää kysyä tuossa alkuvaiheessa, että hei, koska sitten teette päätöksen tästä myyntikokouksesta. Ensi viikon torstain kokouksessa asia selvä. Ding, ding, ding. Teillä on taas pelivälineet haussa. Asiakkaan budjetti. Jees. No sitten tarjousvaihe, kun ne tuotteet ja hinta on edelleen hangessa, eikö niin? Ei niinkään mitä me haluamme myydä, vaan mitä asiakas haluaa ostaa. Ja jos te teette sen kartoituksen kunnolla, niin myöskin teidän tarjous näyttää siltä. Ei se, mitä me halutaan myydä, vaan mitä asiakas haluaa ostaa. Se voi olla aika lähellä samaa asiaa, mutta koko se ajatusmaailma se, että te ette, sanotaanko, tunge niitä, mitä teillä on siellä, vaan nimenomaan, joo, hei, nyt me ollaan käyty läpi tämä juttu ja te haluatte tämmöistä, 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 eikö niin? Mulla on just semmoinen juttu. Ja nyt jos mulla on menu 1, menu 2, menu 3, niin mä otan sieltä vaan sen yhden ja hei, kato, se on tossa. Eikö onkin hienoa? Niin onkin. Se on siinä. Eli älkää niin kuin silleen, okei, meni 1, 2, 3 ja 4 ja 5 ja 6 voi olla ihan ok. Miksi te arvailette? Jos te kysytte etukäteen, niin turha lähetellä 10 menytä. No, tää oli vähän liioittelua, mutta kuitenkin. Eli tää tarjous 1, 2 ja 3 on ihan tota samaa tuolta, että selvittäkää se tilanne, missä te olette. Silloin te ei tarvi arvailla. No sitten jälkikäteen, mistä puhuttiin ennen lounasta, miten tilaisuus meni, korjausliikkeet, koska seuraavat tarpeet, kehen voimme olla yhteydessä, koska voidaan olla yhteydessä, koska päätetään. Eli silloin teillä on semmoinen ympyrä. Silloin teillä on semmoinen jatkuva asiakaspalvelullinen kuvio, että te olette toteuttaneet yhden hyvin, te tiedätte, mitä mieltä asiakas siitä oli, ja te tiedätte, koska asiakkaalla on seuraavat tarpeet, te tiedätte, koska niistä päätetään, ketkä on päättämässä, ja silloin te voitte reagoida just oikeaan aikaan. Sen takia on tärkeää, että te ette niinkään hirveästi lähetä niitä lomakkeita, oliko kivaa ja tosi kivaa ja tosi tosi kivaa, vaan että hei, mites meni? Aha, tolleen meni. Koska seuraavaksi voimme olla avuksi tollon? Voidaanko me soittaa vaikka sitten huhtikuun 15 sillä viikolla? Voit. No, me ollaan taas kartalla. Huhtikuun puolivälissä sä soitat. Me juteltiin silloin helmikuussa, että huhtikuussa teillä on sitten nämä jutut taas tulossa. Ja nyt mä sitten palaan tähän ja me haluttaisiin taas tehdä teidän kanssa kauppaa. Me haluaisimme taas olla teidän kanssa kavereita. Tätä on asiakassuhde markkinoita.